Mä oon Esa, 26-vuotias, vapautettu armeijasta, eli sain C-paperit, mutta kutsuisin itseäni aseistakieltäytyjäksi, vakaumukselliseksi aseistakieltäytyjäksi. Mut vapautettiin, sain C-paperit osittain liioittelemalla sitä ahdistusta, minkä armeija mussa aiheutti, mutta toisaalta myös en olisi kyllä pystynyt olla siellä armeijassa. Mutta mä olisin voinut mennä tietysti sivariin, mutta en halunnut tukea yleistä asevelvollisuutta menemällä sivariin, vaan valitsin vapautuksen. No mä oon aina miettinyt niin kuin lapsesta asti, että miten sodat voi olla mahdollisia, että yksilötasolla sanotaan, että väkivalta on huono juttu ja siihen ei kannusteta. Ja koitin kysellä sitten aikuisilta, että miten niinku on tämmöinen iso ristiriita, että on kauheasti sotia käynnissä. No sitä on koko elämäni miettinyt ja sitten kutsuntojen edellä päätin, että mä en ainakaan osallistu siihen millään tavalla. Mulle väkivallattomuus tarkoittaa henkilökohtaisesti pidättäytymistä tai pyrkimystä pidättäytyä väkivallasta. Ja sen lisäksi se on myös pyrkimystä murtaa niitä väkivallan rakenteita ja poistaa sortoa ja epätasa-arvoa. Aseista kieltäytyminen on mun mielestä ehkä niin kuin ainoa uskottava tapa edistää aidosti väkivallattomuutta. Kun mä kerroin siitä, että mut vapautettiin, ja mä vielä kerroin sen ehkä hiukan defenssinomaisesti silleen vähän niin kuin leuhkien tai sillä tavalla sankarimaisesti siitä asiasta, että mua ei kiinnosta toi inttipätkääkään, että en mene sinne. En halunnut näyttää sitä, että miten myös pelottava ja ahdistava se armeija oli, ja sitä puolta en tuonut esiin. No mun läheisin ihminen kutsui mua pelkuriksi silloin, kun kerroin hänelle tästä, ja no se tuntui tosi pahalta tietysti, mutta ihan oikeassahan hän oli siinä suhteessa, että pelko oli yksi pelko väkivaltaa ja sotaa vastaan kohtaan. Oli niin kuin yksi liikkeelle laittava syy, mutta myös se samasta vihasta ja pelosta sotaa ja väkivaltaa kohtaan kumpuaa mun kamppailu sen asian muuttamiseksi. Jos nyt mulla olisi kutsunat edessä, niin todennäköisesti tekisin saman valinnan tai sitten mahdollisesti saisin rohkeuden puuskan ja olisin totaalikieltäytyjä. No mä haluaisin muistuttaa, että myös asepalvelus on valinta, vaikka Suomen ilmapiirissä sitä ei usein pidetä valintana, vaan itsestäänselvyytenä, mutta se on ihan yhtälainen valinta kuin aseista kieltäytyminen. Ja jokaisen pitäisi harkita itse sitä tarkasti.